tultiin Ruutin kanssa niin sorsa metsälle. Tässä on vielä tunti tuohon aloitukseen aikaa. Keli on vaan tämmönen tosi aurinkoinen, kirkas keli, niin sorsat lentää korkealla. Tuolla on sorsia kyllä liikenteessä, mutta hirmu korkealla. Sieltä on taas tulossa kaksi. Korkealla lentävät, mutta tää pitäisi olla paikkana ihan hyvä. Hyvä niin kahottaa saadaanko saalista. Ruuti ainakin ottaa innoissa. Vai mitä Ruuti? Mut kuvaillaan tuossa, kunhan alkaa tuo metätysaika alkaa, niin kuvaillaan lisää. Noita paukkuja laitetaan. 36 grammasia. Ja asseina meillä on Frantzin Affinity 3 puoliautomaatti. Siellä taas joku metätysporukka on menossa passissa. Tässä varmaan semmonen, olisiko nyt 5 venekuntaa yhtä aikaa lähtenyt tänne. Nyt se on vaan tää odottelua siihen kello 12. Tässä kerkii nyt ne kahvit hörppemään rauhassa, ei tarvii säikähtää, että no niin, siinä meni taas yksi sorsa ohi. Sehän tuli kyytti. Ruti, mikä sitä on? Mikä? Tuliko ensimmäinen sorsa tälle päivälle ja tälle kaudelle? Elä mene ennen. Vaikka. Nyt odotellaan toisia tilanteita. Joo, ei ole nyt tosissaan reilun tuntiin lentänyt yhtään sorsaa tästä, niin lähdetäänhän myö Ruutin kanssa kotia kohti. Saaliksi saattiin se yksi sorsa. Ja ei ollut hukkareissu tämäkään aloitus. Katsotaan, jos käypään vielä vähän myöhemmin tuossa uudestaan. Ei tänään, mutta joku muu päivä. Olisi vähän parempi keli, että näin. Tai siis kelinä saisi olla huonompi. Nythän on kelihän on hyvä, mutta ei mehätyksen osalta ole hyvä. Niin. Mutta ei mitään. Kiitos kun katsot videon ja laitahan kanava tilaukseen. Se on moro.